Hienoa. Kiitoksia Elsille ja Elsin tiimille. Ollaan tehty tosi hyvää yhteistyötä tässä ja on ollut ihan mahtava nähdä että tartuttiin tähän aiheeseen ja toki se on varmasti heillä ollut myöskin omassa työssä jollain tavalla jo käsittelyssä. Tuo video oli sen verran nopea, niin poimin sieltä muutamat tämmöiset kohokohdat, mitä Elsi toi esiin. Siellä on tämä asumisen ja rahoituksen haasteet, nehän kertasi niin suoraan tästä meidän, mitä täälläkin tänään sanottu ja hankkeen aikana monta kertaa, mitkä on kaikille meille tutut. Mutta siinä oli myös uutena tämä ainakin itselleni, että tämä ilmiö ei ole pelkästään suomalainen, vaan myös muualla Euroopassa. Tuo tavallaan ehkä jo lohtua, että ollaan kuitenkin yhdessä porukassa sitten siinä suhteessa. Ja Elsin mukaan kyse on tosiaan tämmöistä rakenteellisesta rahoitus- ja asuntopolitiikan ongelmasta. Ja nyt olikin ihan todella mukava asia ja hieno juttu, että on tehty tämmöinen kirjallinen kysymys komissiolle. Ja tässä vielä uudelleen nämä kysymykset, jotka sinne on esitetty Elsin toimesta. Aikooko komissio tehdä aloitteita, joilla keskuskaupunkien ulkopuolelle syntyviin työpaikkoihin saataisiin paremman asuntopolitiikan keinoin uusia ja osaavia työntekijöitä? Tämähän on ihan superhuippu ja mielenkiintoinen kysymys. Ja toinen kysymys, jonka oli tehneet, aikooko komissio puuttua pankkisäätelyyn, jotta maaseudun kiinteistöjen vakuusarvojen kireän määrittelyyn saataisiin helpotusta? Eli hienoja kysymyksiä komissiolle. Ja näihin ilmeisesti tuossa sitten parin päivän päästä tulee semmoinen virallinen linkki, jonka kautta pääsee sitä kysymyksen tavallaan edistymistä tai käsittelyä seuraamaan siellä EUn päässä ja toivottavasti saadaan siihen sitten vastaus tulevina viikkoina. Varmaankin tiedotetaan siitä asiasta hankkeen puitteissa sitten erikseen. No, Elsi nosti myöskin esiin tässä näitä ratkaisuja ja EU-tason mahdollisuuksia ja todella mukavaa, että näiden haasteiden keskellä myöskin näitä ratkaisuja ja mahdollisuuksia löytyy. Hän nosti esiin ensimmäisenä tämän, että EUn pankkisäätely ei estä rahoitusratkaisua heikommallakaan vakuusarvolla, mikäli pankki on itse riittävän vakavarainen ja valmis kantamaan osan riskiä. Toinen jännittävä lisäys oli tämä nopea kiinteä verkkoyhteys, keskeinen houkuttelevuustekijä. Sitä ei tietenkään tässä hankkeessa ole kauheasti puhuttu, mutta kyllä samalla tavalla kuin vesi ja lämpö, niin myös tärkeä tekijä muuttoliikkeelle. Sitten hän nosti esiin tämän turvallisuusnäkökulman ja sen, että maaseudun kehittämisessä tämä huoltovarmuus ja yhteiskunnan resilienssi on yksi perustelu millä meidän maaseudun asioita voidaan kehittää. EU on perustamassa myöskin tämmöinen investointijärjestelyjen kestävään ja kohtuuhintaiseen asumiseen keskittyvän työryhmän. Ja lopuksi hän vielä kommentoi tässä, että on tarve muuttaa rahoittajien asenteita ja maaseutupolitiikkaa laajemmin. Mutta tässä vaiheessa onko kysymyksiä täältä salista tai sitten Teamsin kautta, koska oli niin mielenkiintoinen tämä Elsin puhe ja ajankohtainen. Ehkä siinä oli sen verran painavaa asiaa, että jäimme miettimään. Toivotan vielä tähän kysymykseen, että sieltä muuten voi painaa sitä mikkiä. Anteeksi, joo. Kun tuossa kirjoitin, että Elsi sanoi, että komissio on esittänyt kohtuuhintaista asumista koskevan eurooppalaisen suunnitelman. Eli joku dokumentti on varmaan siellä pongasitteko te tätä dokumenttia, että jos siihen saa linkkiä, jos löydätte sitä? Tämä varmaan vaatisi nyt kollektiivista googlettelua meiltä. Tämä video tuli eilen illalla Elsiltä, niin ei olla sillä tavalla ehitty. Mutta siis hyvä kysymys ja toki mielenkiintoinen dokumentti varmasti. Olisiko muita ajatuksia Elsin puheesta? Siellä on kysymys Mariannelta. Ota vain puheenvuoro sieltä Marianne Teamsin päästä. Kiitos ja hyvää huomenta kaikille. Eli Selkäänahon Marianne maa- ja metsätalousministeriöstä.
Ja tähän laajakaista-asiaan kiinnitin huomiota ja ihanaa, että Elsi nosti sen esille. Ja meiltähän, kuten tämäkin hanke, missä nyt olemme, minkä tilaisuudessa olemme rahoitettu EUn maaseuturahastosta. Ja tällä hetkellä myös EUn maaseuturahastosta tuetaan näitä maaseudun laajakaista-yhteyksiä ja valokuituverkon laajentamista ja rakentamista. Ja se kannattaa kyllä tässä vaiheessa hyödyntää. Ja on tosi tärkeä asia myös tähän asumiseen liittyminen ja asuntojen arvoon liittyen. Sen vaan halusin tässä vaiheessa jo nostaa esille. Kiitoksia Marianne. Tuleeko vielä muita puheenvuoroja ja kysymyksiä? Ei ilmeisesti Mentimetrikään kautta ole tullut mitään. Joo, mutta ihan vinkkinä, että kyllä se jos ihan googlaa, että kohtuuhintaista asumista koskeva eurooppalainen suunnitelma, niin täällä on myös niin kuin näiden eri EU-elimien lausuntoja siitä ja muita, että kyllä se tuolla Sieltä niin löytyy. Hyvä, kiitoksia.